Eli 12.5. ilmestyy Mariskan uusi levy Mariska ja pahat sudet. Ja Mariska, kerro pikkasen, minkä näköistä materiaalia tuossa levyllä tulee olemaan. Todella hyvän näköistä matskua. Mitäs siellä on? Siinä on, jos mä käyn ihan niin kuin biisikohtaisesti noita, niin siellä on avausraitana Hurrikaani, joka on siis siinä on aika monellakin, siis noin tällä levyllä niin biiseistä, niin on siis mun pahat sudet -yhtyeeni pianotrio ja sitten on Umo Jatsilaisia siellä pilleilemässä ja ja kuten tässäkin Hurrikaanissa, tämä on tämmöinen biisi, jossa Suomi joutuu myrskyn kouriin, hirmu myrskyn kouriin ja polvilleen rukoilemaan pitkästä aikaa. Sitten sitä seuraa Suloinen myrkynkeittäjä, joka on käsittääkseni mun uusi sinkku, tai siis sinkku, en ole ihan varma, näin mä oon ymmärtänyt, se on siis biisi, jossa kerron vaan siis ihan tämmösiä tulevaisuuden suunnitelmia, että mä pistän mun vanhan rikkaan aviomieheni, myrkytän sen ja lähden sitten mun komeen rakastajan kanssa sinne paremmille, lämpimimmille vesille. Vähän tuommoista ihan normaalisesti. Ja sitten on, sitä seuraa venäläinen ruletti, se on mun uusi harrastus nykyään. Ja se on siis ihan, mä kerron tämmösen yhden pelisession siinä. Ja sen kulkuu käyn läpi. Sitten venäläisen ruletin jälkeen tulee kappale nimeltä Kokkaa mua. Se on semmonen vähän tuhmempi laulu. On siinä niinku tämmöstä seksikästä ruoanlaittoa, sit käydään bluesin henkeä läpi ja Kokkaa mua jälkeen, tulee pikkuinen tenkkapoo, tulee pippuri tai hunajaa ja se on mun versio siitä, jos on tuttu teille semmonen Hectorin biisi kuin Pirongin jalka. En ole siinä, mä olen sun Armine, Carvanen Turjaken mies, niin mä rakastuin siihen pienenä ihan sikana siihen biisiin, mä ajattelin, että miten mä voisin lähteä tätä jalostamaan toisinpäin sitten niin kuin naisen suuhun, niin se on, sitten tämmönen versio tuli. Bingo on sitten semmonen kipale, missä mä käyn läpi, mä vähäkästi oli Joensuussa yksi pääsiäinen, oliko siitä nyt kaksi vuotta sitten olin siellä ja Kerubin kuppilassa, niin siellä on, oliko siellä joka lauantai vai joka sunnuntai, niin siellä on järjestettiin bingo. Ja mä menetin siellä mun bingoneitsyyden ja sitten oli ihan hurmaava sessio. Mä jopa voitin ensimmäisen rundin ja sain shampoopullon sitten lahjaksi. Tästä ilahtuneena niin mä ajattelin, että bingo ansaitsee ehdottomasti. Se on niinku baarivirikkeistä ehkä siisteempi. Se on todella jännittävää ja ei mene sitten ihan semmoiseksi vaan läträilyksi. Toiminta. No, sitten bingo seuraa. Tietysti semmoinen kappale kuin Pyhäpäivä. Pyhäpäivä on, se on semmoinen rakkauden ylistyslaulu. Miksi mennä kirkkoon, jos voi mennä kapakkaan? Tyylinen ratkaisu, että mä vähän spekuloin sitä, että missä paikassa se pyhy sitten piilee. Ja tätähän kappaletta seuraa semmonen laulu kuin Painu helvettiin, joka tää on ensimmäinen kerta mun elämässäni, kun mut on pakotettu laittamaan joku biisi. Et tuottaja Jukka Immonen pakotti mut. Mä voin sanoa, että levyyhtiön sedät pakotti. Ja mä oon tosi iloinen nyt jälkeenpäin, että se pakotti, koska se on semmonen, se on aika kova tilitysbiisi. Ja mua kävi vähän pelottaa tuossa loppuvaiheessa, että nyt jotenkin tuntuu, että tää onkin aika omakohtainen juttu.
ja tota niin, niin sitten. Nyt, mutta nyt mä oon ilmeisesti käsitellyt asiaa. Eli se on ihan jees. Sitten, sitten on vielä kaksi biisiä, joita mä yritän muistella. Siinä tulee semmonen laulu kuin Jotain vahvempaa, joka on aika semmonen todella hidas ja herkkä minimalistinen biisi. Ja siinä olen rakkauteni menettänyt ja jotain yritän sitten unohduskeinoja löytää siinä. Ja sitten viimeisenä tulee semmoinen, siinä on, ootas, voi pirulainen, kun nyt on vähän pätkiä. Viimeisenä kappaleena on semmoinen kuin Et löydä oikeampaa. Siinä on Super Janne on ainoana niin kuin solistivierailijana tällä levyllä ja tehtiin semmoinen herkkä duetto siitä, että on niin kuin tosiasiasta, että tota niin, niin, jos sä jätät nyt mut, niin sä teet elämässä suurimman virheen. Ja siinä se olikin kokonaisuudessaan.